Karilla oli 30. 3700. 3700 ja kuinka? 48. 48. Joo. Se oli semmonen ihan ponteva tyttö. Ihmisiä lähellä. Mutta sehän syntyi kans pari viikkoa etuajassa. Nehän oli pelotellut mua, että se oli yli 4-kiloinen. Että se Niin just, että hänestä varmaan, jos hän olisi ollut vielä vähän aikaa masassa, niin ei kanssa tullut semmoinen. Siis en mä ymmärrä. Tää oli musta ihan passelin kokoinen. Siis sehän on ihan Mitähän tästä nyt olisi tullut, jos vielä 4 viikkoa olisi? Niin olisi vähän ottanut painoa lisää siellä kerran. Niin, nälkä on kova. Imiksä olet? Oliko sulta? En mä usko, että tullut, mutta turhautuisit siihen pikkuhiljaa, että sieltä ei tullut. 20 eri. Mutta en tiedä, onko se nyt siitä Sarpalanna vai lehdon näköinen. Mä sanoisin, että se on ehkä joku semmoinen aika hyvä puoltari. Että ehkä nyt enemmän lehto kuin sarvis. Sitten se muuttuu sillä lailla. Ja pilmäillä eikä tule sapuskaa. Tässä tulee äkkiä sapuskat. Isä on hyvä puolukkia. Mun mielestä täällä on aika lämmin, jotenkin tuntuu välillä se, että niinku pipo päässä, että ihmeet on niinku... Pitääkö se pitää sitä pipoa? Niin se joo. Kädessä hermostoimia ja sukat pitää olla jalassa. Niin, kun mä ajattelin, että ei niinku ohuampi siis, että Ei. toi pipo on vähän ehkä tutti. Niin ja siis... Musta se oli kans aika helvettävää, kun Laura vaihtaa vedän ovesta, kun meidän piti siis nähdä, että niin, et mä en kyllä millään pääse tulemaan just silleen, että toinen synnytys on varmaan niinku alkanut, niin vähän on silleen loukkaantava. En mä ihan tajunnut. Niin se oli silleen, että joo, tehdään se lalikkoon ja nyt supistaa ja muuta, että en mä kyllä mitenkään ole tänään pääse tulemaan, että en jaksa toistua. Sitten mä olin ite ihan, että kuulostaa kyllä nyt vähän siltä, että on niinku... No hei, että ikinä tiedä miten lähtee urheasti. Mä kotona olitte pitkään. Joo, siis Joo, mä en ois kyllä niin pitkään kestänyt. no siis niin vaan kestävästi, tietenkin näin jälkeenpäin, kun tietää, kun nopeasti loppuu. Niin kun seuraava kerran aikaa. Niin ihan sen takia, ettei se tarvitse sitä autoa synnyttää. Siinä on se vaarana, että jos ei ehdi sinne sairaalaan, Eiköhän sulla ole jo kullonaa. että tosiaan edes kerran Alkaiskohan täällä Janski nyt olla kullon aika? Jos mä luulen, että jos sillä alkaa olla nälkä, niin tää tosiaan kaikilta on kutolle ja terveellä. No niin, kunhan pysyt hereillä vielä. Kyllä mä halusin tulla. Hei tyyppi. Joo, no ei muuten, mutta täytyyhän muistaa sitten vanhemmat. Joo, siis silleen, että se valmistaa se matus. se rypyssä juodaan. No niin. Jos on perinne muuta tän Niin kuin tää. väliviiva. Mun mielestä se ei kyllä nyt juo.